Hyvää iltaa, hyvät ihmiset, ja nyt olemme minkä takia mun throttle-vipo liikkuu? Sinne ei pitäisi liikkua. Mä en tiedä, minkä takia lennonjohto puhuu ja minkä takia lennonjohto on näin kauhean kovalla, mutta olemme lentokoneessa. Monet on kysynyt, hei, sulla on noin VR-lasit, minkä takia sä teet lentosimulaattoria sillä? Siihen on monta syytä. Yksi on se, että tää toimii tosi huonosti. Ja mun mielestä muuta syytä ei kauheasti tarvita. Mutta on ihan kiva tietysti katsoa tätä ohjaamoa tällä tavalla. Mutta joo, siis minkä takia koen, että se on huono? No sen takia, että tuossa on hiiren kursori. Näettekö? Minä voin käyttää hiirtä. Ongelma on siinä, että mulla on nyt kaksiulotteinen hiiri minulle kolmiulotteisessa ympäristössä. Vaikeeta. Myöskin silloin, itse asiassa mun pääliikkeet liikuttaa, missä se kursori on. Se kursori liikkuu. Sitten mulla on tää Vive-kontrolleri, jolla mä voin myös kontrolloida asioita, mutta sekään ei ole ihan hirveän eleganttia. Onko meillä ground poweria? Meillä ei ole ground poweria, mutta... Niin. Ei kun hetken, mun batteri on, koska mulla on koneetkin päällä. Ja ton mukaan ne on täysillä. Jostain syystä mun throttle-vipu ei toimi. Toimiks mun muut vivut? Ei, mulla itse asiassa ei taida olla. Olisiko noin, että mulla ei oo. Mulla ei oo kontrollit mäpätty, mutta... Kuten näemme tosta, niin mun moottorit pahtaa tän mukaan täysillä, mutta mitään ei kuulu ja kone ei liiku. Tiedä sitä sitten, että mistä se johtuu, mutta niin. Mä voin käyttää tätä kontrolleria ja silloin jos on kahden suuntaisia noita vipuja, niin se on aika siistiä. Mä voin klikkailla niitä, se on ihan siistiä. Joo. Mutta, mitä jos ne liikkuu kahteen suuntaan? Onko mulla left-klikkiä? Mä en ole ainakaan löytänyt left-klikkiä. Painan kaikkia nappeja tästä kontrollerista. Mitä ei tapahdu? Saatikka, mitä jos on tällaisia pyöriteltäviä? Toi pyörii aika villisti vähän joka suuntaan. Okei, kun mä pidän pohjassa, niin se menee tohon suuntaan. Jos mä haluan, se menee toiseen suuntaan. I am fresh out of luck. Mitä ilmeisimmin. Back to app. Vaihdoin tämmöiseen valikkotilaan. Mä haluan valikkotilan pois. Ja pois valikkotilasta. Et edes näe mitä. Noniin, nyt mä oon taas näitä koneen sisällä. Joo. Täytynee ehkä mä otin lasit hetkeksi pois, koska mä vilasin asetuksista, että minkä takia mulle ei toimi noi kontrollerit. Siinä näette minun hienot grafiikka-asetukset. Joystick calibrate. Joo, ja onks muita? Ei taida olla muita. Noniin. Ignore. Next. Niin sitten. Näin. Mun täytyy siis nostaa nää VR-lasit pois kasvolta, että mä ylipäätään pystyn tekemään niin. Noniin, katsotaas nyt. Nyt throttle-vivut on jostain syystä siltikin jumissa tuossa, kokeillaan. Mä en editoi tätä sen takia, että
Että mun mielestä tämä on hyvää demoilua just sen takia, että miksi tämä ei ole oikein valmis teknologia, kun siis näitä X-Pleenissä ei ole sisäänrakennettua VR-tilaa, vaan tässä käytetään tämmöistä Fly Inside kolmannen osapuolen softaa, ja mä oon huomannut, että hirveän monet on ollut ihan fiiliksissä, että lentosimulaattorit on ihan niin kuin parhaita VR-kamaa ikinä, ja periaatteessa voisi ollakin, mutta kun ei ole oikeasti rakennettu sisään siihen systeemiin, niin jos niin kuin leikkii vaan silleen, että hei, että tuossa on tommonen lysti kone, mäpä leikin sillä, niin kai se siihen on ihan jees, mutta muuten tää on vähän. Mulle tuli tekstiviesti, no mä katon sitä kohta. Joo joo. Oltaisiko me nyt lähdössä, mikäs warning tossa on? Myöskin on ihan. Oho. No niin. Toi meni pois. Toi mun kypärä. Tai VR-lasit. Tosta. Moodista. Äänet ei toimi. Se on aina huono. Nyt toimii kylläkin throttle-vipu, se on hyvä. Otetaan 3 pykälää flapseja. Kokeillaan lähteä liikkeelle. Tämä mun mielestä ei myöskään trackkää ihan täysin niin kuin yksi yhteen mun liikkeiden kanssa, mutta tosiaan autopilottia, jos haluaisin kontrolloida tällä, niin se ei onnistu. Flight Director päälle. Resoluutio on sen verran huono, että mä en oikein saa selvää näistä instrumenteista. Laitetaan kaikki valot päälle. Tämä on konfattu ihan päin helvettiin, mutta kokeillaan sitä, että lähdetään vaan liikkeelle. Parkkierru pois. Katsotaan, mitä tapahtuu. Eikö ole mulla äänet? Ne oli vaan tosi hiljaisella. Me olemme muuten Helsingin-Vantaalla. Tuolla näkyy Helsingin-Vantaata. Joo. Pikselit näkyy tosi selkeästi. Mä saan oikein selvää noista lentoinstrumenteista. Tai saamme vähän, mutta riittävästi. 100. Mikäköhän nyt olisi V1? Oho. Driftaa sivuun. Sovitaan, että nyt on V1. Rotate. Positive rate. Gear up. Siellä jää Helsingin-Vantaa taakse. Joo, ja siinä on tätä satelliittimaisemaa Helsingistä. Siis periaatteessa tämä voisi olla tosi siisti. Tässä on myöskin semmoinen, että kun mä käännän päätä, niin mä näen sen rajan, missä toi rupeaa rendaa tätä maailmaa ja missä ei. Framerate ei ole oikein hyvä. Mulla ei tule pahoinvointia tästä sentään, mutta musta olisi vähän flapseja. Mulla ei tule pahoinvointia tästä, mutta mut sen huomaa selkeästi, että tää ei pyöri ihan niin sujuvasti kuin haluaisi. Sitä tosiaan mun täytyy nojata tohon tähän näihin instrumentteihin, että mä näen, että missä me nyt mennään. Koska resoluutio ei tosiaan ole ihan riittävä. Meinaan nousta ihan liian tehokkaasti, mutta trimmannut vähän huonosti. Niin sitäkään mä en tehnyt.
Ei täällä oikein voi tehdä muuta kuin tälleen lähteä liikkeelle ja kai tää on ihan siistiä. Voinko mä laittaa pään ulos ikkunasta? Voin. Toisin kuin Flight Simulator, niin tää ei kaatunut heti kun mä tein niin. Mä myöskin vähän istun vähän matalalla. Pystyn siirtää tätä positiota nuolinäppäimillä. No niin, tää on itse asiassa paljon parempi jo. Siis tässä on potentiaali. Tässä on potentiaali ihan hirvittävästi. Mutta esimerkiksi lentotietokonetta mä en edes haluaisi yrittää koittaa tällä tavalla kontrolloida. Ja sitten tosiaan toi hiiri. Hiiri on ihan kauhean hankala, koska se on kaksulotteinen ja mä en meinaa edes osua mihinkään sillä. Että niin kuin ei tällä kunnon lento-operointeja voi tehdä saatikaan, että mä jaksaisin pitää tätä päässä. No vähintään 2 tuntia tätä värkkiä. Mä oon huomannut, että semmonen niin kuin mä taisin eilen pitää tätä tunnin päässä, mikä on ehdoton ennätys. Nostetaan vähän vielä flapsia. Nostetaan flapsit ihan kokonaan. Mikä on ehdoton ennätys silleen, niin kuin, että kuinka paljon mä oon sitten. Oho, mulle soi puhelin. Tääkin on ongelma, että sit jos maailmassa tapahtuu jotain, niin mä oon ihan ulkona siitä. Päivää. Moi. Palautat nyt lähes tätä opistotalolta, niin kohta nähdään, sopiiko. Jes. Soittele vaikka, kun oot tossa alhaalla. Mikä se oli se sun rappu? Tää on Viipurin katu 11 B. B-rappu. Selvä, se on sinne sisäpihalle. Joo, jes. Ja. Hyvä, palataan kohta. Jes, moi. No niin, siinä oli mini editti, koska soi puhelin. Joo. Et mä pidin tuossa yhtenä päivänä mä pidin tätä semmoisen tunnin päässä, mutta se on ehdoton maksimi. Ja mitä tätä kestää pitää päässään. Ja tosiaan pitää nyt trimmata tämän koneen pitämään suunnilleen korkeuden. Tämmöisenä tosiaan mä en edes yritä käsitellä autopilottia, koska se on ihan mahdotonta tää härpäke päässä. Tää ei ole todellakaan valmis lentosimulaattoriin, ainakaan tällä tavalla. Tietysti jos lentosimulaattori itsessään optimoidaan paremmin tähän touhuun, niin sitten tilanne on jo ihan eri, mutta kun Explainiäkään ei suoraan tue ainakaan vielä. Mä en tiedä, onko se suunnitellu, että tähän tulisi ihan sisäänrakennettu VR-tuki. Katsotaan esim. Hommataan jotenkin altitude hold moodiin. Altitude hold ja autothrottle. No niin, tästä ollaan taas tähän, että mä yritän. Tää just ja just onnistuu, mutta tai sit jos mä hiirellä vahingossa rullaan, niin niin tää sotkee tän koko tofferra, selkeästikin jotenkin sotkin tänne. Okei, no nyt se on taas hiirerullaa, jos osuu, niin se sotkee koko systeemin kanssa. Oho, tää ihan hauska, että mä voin katsoa, että hei, tuolla on mun siipi. Tässä teille Wingviewta. Me ollaan muuten Norwegianin livereissä. Näkee siitä, kun katsoo tonne, niin on au. Niin, joo, mä en ole oikeasti lentokoneessa, tuossa on näyttö edessä ja mä osuin siihen näyttöön. Ja on tää sinänsä, kyllä tässäkin pääsee semmoiseen immersioon näköjään, sitä ei osaa. Hei, miksei autopilotti täytyy laittaa päällekin, että se toimii. Right!
Okei, okay, mihin se nyt meitä vie? Altitude hold, please. Ai niin, mulla ei ole IR-sat edes päällä. No ilman kos. No mutta hei, eikö ole hienoja maisemia? Unohdetaan, että mitä toi tekee toi kone. Siis on tässä sinänsä puolensa, että joo, mä näen tässä ulos ja silleen ja muuta. Mun loppuu toi trial-aika. Tässä, no siihen voi itse asiassa hyvä tota noin. Mulla on siis trial-versio tästä ohjelmasta, joka tekee tämän VR:n. En aio maksaa siitä, koska tämä ei tosiaan toimi niin hyvin. Ja nyt mulla näköjään tippu kokonaan toi synkka. Se heittää aina kivasti päästä, kun tämä tipauttaa mut pois simulaattorista. Mut joo, ei ole valmis teknologia lentosimulaatioon. Ehkä tässä vähän sai käsitystä, että minkä takia ei tätä oikeastaan voi silleen tosissaan lentää. Mutta nyt loppuu trial-aika, joten lopetetaan tähän. Kiitokset tästä, jos tämä kiinnosti. Ja joo, en tule tekemään striimejä VR:ssä.